Mamita, down. Qué malo con la tos de Yarna, pues dame. Café. ¡Timo! Better days to come and carry us like wind in our sails. Hee hee, 好可爱哦，小弟弟在后面跟着。好可爱哦，弟弟把这个救生衣穿上，包子哥带他们去钓鱼。乐乐，你觉得爸爸今天可以钓上鱼来吗？妈妈在哪？哇哦，hyvä！为了还干啥？咱们那被拉了哟。没有。包子哥现在移到了这个同样的位置，刚才那个人在这钓了一条三文鱼，看包子哥能不能钓起来。一直动鱼就跑了，知道吧？这没有动啊，钓鱼是不能动的。是不是蚊子啊？为什么蚊子跟着我？蚊子跟着你从家里面跟到这儿，是不是？这儿有蚊子。哇塞，他们也钓了好大一只鱼啊！我的天哪！包子哥还专门要走踩到那个石头上。我刚才说刚才那个人也没有踩到那个石头，好可爱。看着你是他的妈妈。我是他的妈妈。嗯，你还要怪我的噶？选那个鱼钩又太小了。哎呀，过长多。这什么时候爸爸想干了？我就想干了。那你要问爸爸。爸爸说他靠他。不免那么多，你看，鸭妈妈到水里面下去，好多小鸭子，我的天！快来快来，数一数，二四六七八。哇哇哇！看到没？你看又到水下面去了，看到没？对他们去抓鱼去了，他们可以在水下面待好长时间。哇哦，哇！你看他们又下去，又下，他们又出来了。哇哦，哇！你看他们，我的妈呀，他们怎么能游那么快？我的天哪！哇哇哇哇哇！哇！哇！又开始跑了。他们怎么能游那么快？哇！你看他们又下去，又下去了。不是钓鱼都需要虫子吗？但它这个是没有虫子的。啊，我觉得邻居那边好像是有虫子的，一个沟是有虫子，一个沟没有虫子，肯定喜欢吃那个有虫子呀。包子哥好忙啊，就一直在那拉拉拉，那个线刚刚扔出去，然后就马上就拉回来了。你看他的线又缠在一起了，都可抓呀才高。而且包子哥钓鱼特别喜剧，就是他不看那边，他老看。包子哥钓鱼钓的他那个鱼竿线都不在了，我在那儿啊。走吧，走吧，走吧，不能走，真的。不能回家。不能回家。现在看到有这个 Sega， 这个 Sega 好像是叫白鱼，看到这个尺寸还可以，比我上次看到要大一些。打算拿三桌烤鱼，然后包子跟他们哥哥来我们家吃。要大一手，三条大三文鱼的选择会比较多一些。这边就是切片的三文鱼，白鱼的话它这边就有，比如像海鲈鱼啊，或者是狗鱼这种。这个价钱好合适啊，3条13欧，我之前买了一条就差不多这个价钱哎，品种会比我之前买的那个海鲈鱼要稍微差一点。嗯，看这个。今天打算来做芋圆，我这里有紫薯、红薯，然后还有两个超级大的芋。我上次做了杨枝甘露，然后我刚好这次过来的时候，我就带的有这个紫薯啊，觉得也可以做一个鲜芋仙。我自己其实没有做过，觉得可以挑战一下，希望可以成功。蒸锅比较小一点，如果全部放进去的话，可能会串少，一次有可能放一样吧。蒸熟还有没有其他的再下一轮蒸吗？这一轮就蒸点紫薯。我什么拿一个杆在那跑？红色的啊，不，这明显不是红色的。为什么叫红薯吗？我上网上查，好像是磷粉就是木薯粉吧，粉混合在泥里面。
我今天的早上已经在这厨房忙了一个早上呢，要准备这个芋圆，一起来跟我一起搓这个芋圆。还有呢，今天要打算做这个烤鱼，去了一趟超市买了三条鱼，然后我就想着两条呢我可以做成烤鱼，然后还有一条呢我就把它做成酸菜鱼。他们也没吃过酸菜鱼，其实我觉得应该挺好吃的。就是我今天要打算做一个凉粉，把这个凉粉也要准备上，因为凉粉呢也需要先提前准备，然后把它放凉了之后，然后一会儿把鸡鸡就给凉拌了。现在就开始做饭吧。做好啦，我的三色芋圆，我们晚上吃了晚饭之后然后再来煮。现在跟我到外面去准备鱼吧。今天外面的天空还蛮漂亮的。挑了，现在让包子哥帮我给片成片，然后就做成酸菜。他都已经搭上了，三条鱼现在简单处理一下。弟弟在那下面，乖乖，给大家打招呼，嗨。这个刀还挺好用的，直接刮就把这个鱼鳞给刮掉了。小包子也来啦，你在摸啥？哈哈哈哈哈哈哈哈。Riittääks näin? Tääkin. Jeesus. Se on jään, ja on se hujaa. Mua saan tämä tiranpäin. Mun tuu saan niin muuten. Saan saan se laajauhän. Sinkin kaosiaan näin kaoisiaan. Jarruu tuntuu tiinpäin. Tää aika jitän chiin.在这个酸菜鱼的包里面有一个这个辅料，一会儿就是在酸菜里面找鱼。哎呀妈，刚刚好，点辣椒在这上面。坐在汽车上还是坐在船上呢？船上。这样的船它长得像什么动物你还记得吗？轮。对，很好。这里有几条龙舟啊？很多啊。包子哥在边上监工，包子哥在边上监督学习，顺便蹭学一点。在天空中还是在海里啊？海里。在贝壳里面还有一颗什么呀？上中文课，我在这儿准备一下我的这个伤心凉粉。我用的是这种绿豆粉，之前做过一次。做这个凉粉的过程，它是需要所有东西都以自己找的最初的这个杯子作为一个测量的一个基础，就拿一个特别小的一杯这个，然后配六杯这样的水，做一个不是特别大尺寸的，大家尝一个味道嘛。大家叫做鱼龙非常棒啊，你的口水很清晰。这个一样的这个杯子，我们把加了水。把这个给它给融化好。它们两个在哪里呀？天空。它们在天空。你会补充后面的地方了，很好。龙凤龙凤祥，龙凤呈祥。小包子学成。这第三杯加五杯水，出来一点这个小泡泡之后，我就把这个给倒进。太大了。第二杯。慢慢搅拌。倒出来，给它晾凉就可以了。这个不用放冰箱。出来了，水，冰箱给它晾一下就可以了。头，水龙头，起来，起一起汉字了。哦，哇哦，耶，晶莹剔透。哇塞！从国内买了一个那种刮凉粉的刮子，马上就到了，之后就可以更容易的刮凉粉，直接唰唰唰唰唰唰唰。别给它扒过药，会涩过一道味道。那都来到了那黑的。这边把它给凉拌，加一些这个辣椒油。那我加辣椒油里面油都没有多少嘞，芝麻油，然后加一些这个醋吧，其实还是老陈醋味道更好吃。藤椒油，再放一点盐吧。切的葱，包子哥在边上帮我切蒜，在这。好了好了，可以了可以了，不用那么高要求，可以了可以了。超多蒜吗？放吧放吧，都放吧，蒜多应该好吃。好吃，看到好多人都在推荐做这个茄盒，我今天来尝试一下。包子平时不喜欢吃茄子，看我这次给他做茄盒，他会不喜欢？
好像加多了，非常大的一个醋的味道，醋溜铁盒。但是我们谁还见过？看不见。奶奶，带回去干的。嗯。妈妈肚子疼。Hello, he used this 来了。Ой, ой, а гэнэка ты бу? Эй, наверное, ты кинул туда слова, да? Хи-хи-хи-хи. Не посадай. I think I made a big mistake to let you go, cause I'm getting lonely by the day. So many things have changed around since you have changed your mind. 饭饭好了，来了来了，吃饭。看吧。哟。Nämä kaksi sopii lapsille. Okei, okay, ja Julitalle. Niin, niin, niin. Julita on lapsi. Julita on siinä mielessä lapsi, että se ei kestä sitä tulisuutta niin paljon, mutta me muut kestää. Mulla vähän kiinnostaa, mitä tämä on? Onko tuohan niin liemi peittää sen, mitä täällä on? Tuolla on hapankala. Hapankala, joo. Okei, siellä on kalaa. Joo, ja täällä sisällä on kalakin. Tuo on grillattu kala. Entäs sitten tämässä, mikä tässä on? Arvaakaa, mikä toi on. Mistä se tehnyt? Näyttää sipuli. Sipuli? Ei, se nyt ihan sipuli. Näytä sipuli. Joo. Onko se Juliuksen se muki? Mm, jää tuo nämä. Mm, tämä tuo nää. Oi, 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 mä sanon sulle se. Niin. Violotti, patati, patati ja taro. Keitetään tää tehtyä. Tuosta antaa yksi. Just se, sun tätä. Jännemmäksi. Sitten pan. Hän tuli, mä en jätsy. Onpa pan jäljitä. Hyvä, mie sain tähän Juliukselle. Maistuuko mitään? Minusta tuntuu, että mä en maista sitä, mitä se on. Mä maistan ne kaikki mausteet. Se on vihreä papu. Jauhoa. Niin, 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 jauho. Mä sekoitan veden kanssa. Yksi kuupi jauho ja kuusi kuupi vettä. Mitä sä teet viimekäsenä? Oh, joo, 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 sitä on, joo. Se oli vähän erikoina. Anna kuulutin sitä. Sinni pysua. Mitä se kukaan haluaa? Pakka oli siikaa. Ja jou jou. Ota pikku maittaisesti lientävä. Ota siikaakin. Sulla ei mene yhtään siikaa, kun olet kaupallaan. Jännä yhdistelmä, niin tuo vihreä papusta. No. Oho! Laita ne lähelle. Nyt yhtään. Laita ne viereen just. Mä laitan ne viereen just. Eli... Mitä tää on? Vihreä papu. Vihreä papu jauhista tehty. Mausteena on. No se niinku sekoita ja sitten kuumeteta sitä niinku hiillä. Eskä hauska. Ojo. Onks tää sipuli vai siika? Siika. Sipuli. Onko sipuli siellä? No siellä on vain sipuli. Tääkin sipuli on. Mistä tämä, missä on se kokonainen kala siellä? Tämä vai? Aa, joo. Oh, 喜欢 吃这个茄盒. Mitä tässä edes on? Minä katson tuohon turillaan. Mennään maistumaan.
Hyvä pelkki. Etkö tykännyt? Munakoosia. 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 Niin, ja sisällä on liha, jauhelihaa. Ihan hyvä. Joo, etä hullua on. Ihan hyvä. Vaikka joka tulinen, mutta tämä on tulinen. Joo. Hyvin tämä toimii siitä. Tämä on kyllä jännittävää. Tämä oli niin tulista kuin viime kerran mä tein sen. Joo. Hyvä. Joo. Ai sä tykäs sitä? Mä tykkään semmonen huulutuulinen. Justus on hyvä, niin on chauki laate. Hän sanoi, että hän on tehnyt bobojia, hän on hyvä. Minkä takia ne syönyt? Se yleensä ei syödä sikänsä, se vain niin kuin valita. Tämä on tästä. Niin, vaikka se on tulinen näin, niin se on jotenkin silleen lämmin. No kyllä mä kyllä tämän. Munakoisen juttu ja sitten tämä on kakkosen. Tämä oli kyllä tosi jännä, mutta tämä oli hyvä. Tämä. Tämä on se donbeitsä. Tämä oli hyvä. Tämä on kalliiksi. Joo, se on niin yllättävä yhdistelmä. No, tämä on hieno makuutuksessa. On tavallaan niin kuin korvaa sitruunaa. Joo. Tämä on hyvä. Tämä on. Ei se ole syötävä. Tiennä, ootko sä hoitsi? Isän kohdia. Oi joo, kuai kuai. Papa, jikä jousi täällä chou papa. Ei, mä... Asa, folioa. Ei mä haluan tää luo. Aja. Aja, Titi, Luka, ni jo zai gan shenme? Luka. Men tu men dao lei, ni ge zi. Luka, bu yao qifu mei nu o. Hao le. Bao zi ge ye shi shenme, shi ge e gui. Hai zai chi. Ge mama yi qi zhu, hao bu hao? Wo ba yi ge zhu yi zhu, ji ke yi chi le. Ta fan hao zhe le, ka. 还有 ，Vivo 的巴达的，莫斯塔克 get 到毛嘞，还得输了些 古巴，有多少是 Daro？Daro 是万宁滚贝鲁南，但是万宁什么的 Lima，但是万宁什么的里面，所以说不管是没有，它这个来用，是啊，那个贝里亚是啥？是kasviksia，那个kasviks，该讲kasviks，有，哈哈哈哈哈。那么，这个是万宁里面kasviksia，嗯，这个你一哈，那边，没有，我们给它。 说煮了之后，这个水都变黑了。椰浆，但是没有买到红豆，我就只买到红豆沙。我在里面。我当时买的。哇。哈哈哈哈哈。这个啥？又是汁。哎，Kippi。来，你干杯。来，Kippi。你们干杯，干杯，干杯。Timo。干杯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 。干
punapapu. Joo. Joo, punapapu, joo. Joo. Aivan semmonen niinku sulasuuhun. Niin, niin, niin joo. Mm. Joo, on tosissaan sulasuuhun. Ei sulaa, hyvää. Tykääkö tää? Hyvä. Onks tota sitten niin joo. Niin. Mikä se valkoinen tuommoinen pyörykkö? Tällä... Se on taro. Onks tääkin sitä? Tää on taro. Mikä tämä iso mötikka on? No, se on taro. Ah. Mikä se valkoinen, tän muotoinen, tämmönen? No sekin on taro. Joo, se on vähän niinku peruna. Peruna. Mä ensin luulin, että on mitään keitä. Okei, hyvä. Mm. Se liemi on paras. Sata hoidaa kautta. Joo. Mm. Se on lietävä. Joo, se liima on tosi herkullista. Niin. Hyvä. Hakkia päälle. Niin, sehän saattaa olla eri lajeja. Tää on aika hyvä. Mukava raikas, kun ei ole liian sokerinen. Lisään! Jos tuot juon tiapeilla. Tää on hauska tämä, kun tää yksi, joka on täällä, kun näkää sullaa. Käytä punapaita. Joo, se on jäänyt. Joo. Timolla on hyvä paita. Tää on viime kesänä jäkyjonalla jäänyt. Joo, he oli jäänyt aika monta paitaa Kiinaan. Ja sitten mun isä, hänellä on kyllä. Kaikilla on jäänyt. Joo, kai. Punapapu. Joo. Joo. Tää oli kyllä
todella hyvä. Ihana motiivi. Suosittuna kaikensa täytyy. Niin joo. Miettii, että sitä käytetään tosiaan siihen. Käytetuntuu. Se punapapu oli siinä itse niin kuin käytetty taikka. Sisällä. Niin se oli se sisällä. Niin. Se itse käytettiin täytteenä. Niin, se kerva kanssa. Okay. Joo, kerva kanssa. Joo. Oi, onpa ihanan näköinen. Joo. On. Minä mäkin lasken tällä niinku lukaa varo.如果你有任何推荐的你们省份的这个特色菜呢，都希望你在这个视频的下略的留言。哇，这边上好多文字，非常开心，非常感谢你可以看这条视频看到最后。谢谢你喜欢看我的视频，拜拜。